10. Viisi, 4, 3, 2, 1, aja! Ja vasemmalle lähtee! Tarkka! Ja nyt pitää jälkeen oikealle! Mene vaan, mene vaan! Jatkaa oikeeta! Huomio, pudottava vasen! Tästä tarkka! Jatkaa vasemmalle! Lähtee oikealle! Jatkaa oikealle! Ehkä vasemmalle! Pidä urassa! Vasenta vaan! Mene vasemmalle vaan! Lähtee vasemmalle! Lähtee oikealle voimalla! Suoraan mennään! Ja mennään vaan! Voima oikealle! Jatkaa oikealle tuolta vähän sidot sinne! Mene, mene! Mennään tulee yli! Lähtee vasemmalle! Mene, mene! Sinne vaan! Lähtee vasemmalle! Tarkka! Jälki oikein perään! Ja vasemmalle! Lähtee oikealle! Yli vaan! Lähtee vasemmalle! Jatkaa vasemmalle! Voima oikein! Mene vaan, mene vaan! Oikealle menee! Nyt valtas, lähtee oikealle! Mennään! Se on, tää tarkka! Ihan valtilla hyvä! Jatkaa oikealle! Lähtee vasemmalle! 4-5 paturi! Siitä tarkasti hyvää! Sinne vaan! Lähtee vasemmalle! Vasenta jatkaa! Voidaan mennä oikealle vaan! Jatkaa oikealle! Lähtee vasemmalle! Tarkka! Vituton ei mikään paha! Kirraa vähän! Ja oikealle! Ja yli vaan! Lähtee vähän vasemmalle! Tiukka vasen! Tarkka! Menti oikein perään! Ja vasen perään! Huomio! Teräskaiteinen silta! Oikein! Ja vasen! Valtapuriina hyvä! Lähtee oikealle! Lähtee vasemmalle! Mene! Oikeeta! Mennään kunnolla! Sinne mennään oikeeta taittaa vaan! Hyvä! Lähtee vasemmalle! Mene ja oikeeta! Oikeeta jatkaa! Lähtee vasemmalle! Yli vaan! Ja yli vaan! Vasemmalle! Ja jatkaa vasemmalle tuolta! Ja oikein perään! Kato vähän! Tarkka! Oikeeta jatkaa! Lähtee vasemmalle! Ja lähtee oikealle! Lähtee vasemmalle! Yli vaan! Vasemmalle lähtee asfaltti jalkaa! Kato tää tarkkaan mitään! Ja oikealle menee! Lähtee vasemmalle! Kato maaliin! Hei! 4.20!